Tässä nyt on semmoinen kohta, jossa viimeksi jäin loppu tämä nauhoitus ja menen tämän hissuksiin. Siinä Bremer kyllä puhuit jotain siitä, tuli tämä mies tässä, niin vaan nautti elämästään, ei ole kuollut, sen muistan. Ja täällä on sitten näitä kuvia tuolta kaukomatkoilta. Tässä on menen nämä aika nopsaa nyt läpi sitten, että tulee tämä, ja ehkä tämä pulinaka, tässä on Afrikasta selvästi. Bremer on matkustellut paljon Tässä on Istanbulista, ja sielläkin on käyty, mikäli on Istanbulista. On se sarjasta Kantajat Istanbul. Kerran olen käynyt siellä. Silloin oli matkaseurassa Kaarina. Tässä on ilmeisesti Neuvostokarjalasta 79. Ja 79, olisikohan samalta reissulta sitten kuin tämä uskomaton kuva tästä johon vilautan tältä saman tien nopeasti, jossa nämä tytöt oli laivan kannella, nuoret naiset. No nyt tässä ei ole muita, niin voin vähän korottaa ääntä, niin puhuu nopeammin. Tässä on nyt sitten hevoskilpailut Pariisissa sieltä. No tässä on suomalaisia maaseudun miehiä jossakin. Se voi senkin lukea tietenkin. Hämeenkyrö, siellä se on käynyt. Tässä on sitten susijahti Kiteellä, kyllä on Suomea menty. Bremer oli toi matkustaja, tai siis toi reporterin valokuvaaja. Nyt tässä näyttää olevan aika lopussa tämä, tai eikä tässä mitään lopussa ole. No nyt menen nämä muotikuvat. Bremer kertoi, että tässä nyt sanoo näin, että hän kyllä rupeaa ottaa muotokuvia, jos hän saattaa niitä ulkona. Ja tässä nyt on selvästi, tämä on kyllä otettu Helsinki 64, en tiedä sitten missä tuo patsas olisi, voisiko se olla ulkona, olisiko se jossain yliopiston käytävissä, mutta tämä nyt on selvästi Senaatin torilta ja Aleksanteri toisen patsassa, tuolla toi noita vanhoja hienoja rakennuksia ja näkyy olevan aika hienoja autojakin noin nopsaa katsottuna, vaikka niistä nyt ei paljon selvää saa, mutta tietenkin tämä Vannekiini niin nyt on todella upea, täytyy näin sanoa. Ja kuva on kyllä upea ja onpa isoksi tehnytkin sen. Tämä on Iltapuvut niminen sarjasta. Ja tässä vieressä on myös sitten toinen ja tuollahan on selvästi, tämä on todennäköisesti, en osaa sanoa mistä, mutta lähes voisi hyvinkin olla Lintzin kalliolta. Jollain olisiko se kauko-opettilla otettu, koska tuolla on toisaalta kyllä tuossa toi parkkipaikkakin viittaa tohon ja sitten tuossa on tuommoinen matala rakennus. Täytyy jättää tulevaisuuteen mietittäväksi, mistä tämä on otettu sitten. Ja niin kuin sanottu, niin on hänellä hienot mallit ollut ja hienot on ollut daamit siihen aikaan. Ja tietenkin tämä kaikki pitäisi ottaa kokonaisena, koska se nimenomaan on tämä puku sitten tämmöinen. Ja sitten tulee vielä sarja Iltapuvut, ei tietenkään Iltapuvut, vaan Salon Ika Helsinki 58. Ja tämä nyt on otettu jonkun ehkä jossain on toi kallioleikkaassa tuommoiset kaiteet. Niitä on viiskulmassa kalliossa, joka puolellahan näitä on. Tuosta ei pysty nyt sanoa. Kaiteesta voisi yrittää, mutta ei ole kovin jyrkkä toi, että voisi ehkä olla enemmän sieltä, olisiko sitten viiskulmaisuolta tai mistä, tai sitten sieltä tuolta laituriluota. Tuossa taitaa olla mossa takana, mutta en tiedä. No nyt kun kerran muotiin pääsin, niin otetaan nyt tämä nykymuotikin tässä itsestä sitten jollain konstilla. Pyöräytän tuolta kautta, missä tämä video pyörii ja kerron taas tästä, että näin näitä tuli
lähetettyä. Nyt tällä hetkellä täällä ei ole ketään muita, niin pystyn puhumaan kohtuullisen kovaa tässä sitten. Ja katkaisen tähän nyt taas, niin tulee vähän lyhkäisempi sitten.